Tervetyksiä tämän kanavan seuraajat. Annika Saarikko on ollut tuossa iltasanomien haastateltavana ja hän näyttää kyllä aika erikoisesti toimivan. Mutta sehän on tietysti politiikassa iso haaste, että jos on epäonnistunut politiikassa tai politiikka ei ole kiinnostanut ihmisiä, niin kuin keskustellaan ollut nyt murskatappioita Annika Saarikon johdolla, niin sen omien virheiden myöntäminen, niin se on se, se on se iso ongelma. Koska ainoastaan silloin, jos myöntää omat virheensä ja tiedostaa ne ja lähtee niitä korjaamaan, niin sillä tavalla voidaan päästä eteenpäin sillä tavalla, että tämä poliittinen linja tai muu etenesi sen suuntaisesti, että tulisi semmoinen korjausliike. Mutta se, että muita puolueita haukkuu, ja niin se ei ehkä ole kovin viisasta eikä kovin uskottavaa linjan muutosta. Eihän se ole linjan muutosta ollenkaan, koska Saarikko Annika Saarikko on aika lailla aikaisemminkin kokoomusta arvostellut ja tässä tapauksessa siis sotesta hän arvostelee. Aika erikoinen asia, kun jokainen meistä tietää, ei varmaan Suomesta ketään löydy sellaista, joka ei tietäisi sitä, että koko soteen luominen, joka on nyt se suuri ongelma, jonka seurauksena valtavasti Tulee lisää menoa, kun si on semmoinen väliporras nyt luotu, ylimääräinen, aivan tarpeeton. Niin tuota, kun saarikko ja hänen johdollaan keskustellut sen on saanut, niin kun se näyttää menevän aivan pieleen. Eli toisin sanoen, se ei paranna ollenkaan maaseudun asemaa eikä kyllä minkään muunkaan asemaa, vaan tuo vain lisää menoja niin nyt sitten kokoomuksen pitäisi jotenkin loihtia sinne jatkuvasti uusia miljardeja, jotta se sote onnistuisi. Mutta kun juuri keskusta ja Annika Saarikko halusivat sen soteen, nyt hän sitten sanoo, että keskustan nämä sote-ihmiset siellä, jotka on valtuutettuja, niin eivät hyväksy yhdenkään terveysaseman lakkauttamista. No se ja että he olisivat sitten niitä, jotka joutuvat sen tekemään likaisen työn hallituksen puolesta. Mutta siis hyvänen aika, täytyisihän Saarikon nyt myöntää, että tämä sote on täysin pielessä ja että jotain on nyt sitten tehtävä niin, että ne kulut eivät aivan mahdottomaksi nousisi, kun pitää muistaa nyt, että sillä sote-alueella sote on näitä sote-johtajia, palkkakin on enemmän kuin pääministerin palkka. Niin onhan se aika erikoinen tilanne. Ja, ja sitten kun ajatellaan, että hän sitten ehdottaa yhteistoimintaa keskustavoimien kanssa, ja tuossa luettelossa, ketkä on keskustaa, hän mainitsee vihreät. Niin mä en tiedä kuinka moni Suomessa nyt mieltää, että vihreät on joku keskustapuolue. Ja sitten hän puhuu vanhoista SMP-läisistäkin, tähän nyt siihenkin sitten määrittelee, koska ei meillä SMPtä ole olemassa. Ja perussuomalaisten nimeäkään hän ei sitten ilmeisesti halua mainita. Kyllä tästä haastattelusta tulee sellainen kuva, että Anikki Saarikko on hyvin epätoivoinen. Hänellä ei oikeastaan ole mitään sellaista annettavaa ja uudistettavaa tai paluuta. Siitähän tässä on kysymys. Että keskusta palaisi tämmöiseen perinteiseen sellaiseen linjaan, jossa nämä perusarvot olisi esillä ja niitä kannatettaisiin. Anikki Saarikon johdolla niin keskusta on vieraantunut, tai se johto vieraantunut näistä altiolaista ja muista perusarvoista. Siitähän tässä on kysymys. Ne, jotka ovat keskustan jättäneet, tai yhä useampi jopa harkitsee keskustan jättämistä, niin heidän kritiikinsa kohdistuu keskustaan, ei näihin muihin puolueisiin. Ei. Ei, ei se ole mahdollista, siis vaikka perussuomalaiset on saaneet paljon keskustan kannattajia siirtymään perussuomalaisiin. Ei se olisi ollut mahdollista, jos ei keskustan johto olisi toiminut sillä tavalla, että nämä keskustan äänestäjät, he äänestävät niin sanotusti kantapäillään. He ovat tyytymättömiä keskustan politi harjoittamaan politiikkaa. Ja Annikko Saarikko ei osoita, Minkälaisia merkkejä sen politiikan muuttamisesta ja nimenomaan palaamisesta tämmöisille perusarvoille, alkiolaisille al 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 perusarvoille. Ja tämän takia tämä taistelu näyttää aika epätoivoiselta keskusta. Ajatteli, että se ottaa tämmöisen hyvin kriittisen, suoraan sanoen härskin linjan hyökkäämällä perussuomalaisia vastaan, mutta kun se ei ole auttanut keskustan kannatus ei ole kasvanut näistä hyökkäyksistä huolimatta. Ja näyttää siis uhkaavasti siltä, että perussuomalaisten ministerit tuntuvatkin aika hyvin pärjäävän. Ja koko tämä tilanne alkaa olla siis keskustan kannalta ihan kaoottinen, koska keskusta saattaa, on jäämässä helposti nyt tämmöiseksi pienpuolueeksi, kun se aikanaan oli hyvinkin suuri on monta kertaa ollut Suomen suurinkin puolue. Ja sitten tässä kysytään, että olisiko saarikko valmis luopumaan puheenjohtajan tehtävästä, kun että puhutaan siitä, että tarvetta olisi niin kuin uudelle puheenjohtajalle. Lienee ihan paikallaan oleva kysymys, mutta ei saarikko pysty tuohonkaan vastaamaan. Siis häneltä puuttuu niin semmoinen linjakkuus, semmoinen, että hän kohtaisi tämän todellisuuden sen, että hänen linjansa on epäonnistunut. Ja sen seurauksena sitten on se, että tämä puolue ei oikein löydä sitä omaa identiteettiä. Niin siellä kentällä olevat ihmiset sanovat ja joka puolella tämä tulee esille. Se voidaan sanoa kauniimmin, että keskusta ei saa omaa sanomaansa kuulumaan. No ei kai se saa, jos ei sitä selkeää sanomaa ole. Tämä vihervasemiston kanssa hallitukseen meno on aika moni keskustalainen nyt sanoo, että se oli suuri virhe yhä enemmän. Mutta se, että varsinaista kriittistä keskustan oman toiminnan käsittelyä, niin sitä ei ole näkynyt eikä kuulunut. Ja sen takia näitä asioita ei voi niinku uudistaa, ei voi korjata virheitä, kun ei niitä myönnetä. Ja sitten on aika mielenkiintoista, että Antti Kaikkonen vähän antaa ymmärtää, että ei nyt olisi mahdotonta, että hän lähti sitten puheenjohtaja taistoon. Hän sanoi, että Annikko Saarikko, jos on ehdolla, niin hän silloin lähde. No, nähdään nyt sitten, miten sinäkään. Mutta on tämä keskustankin tilanne aika erikoinen. Jos te ajattelette, niin Antti Kaikkonen on siis saanut vankilatuomion tämmöisen tuota, luottamusaseman väärinkäytöstä. Pitkän vankeustuomio. Ja nyt hän siis pyrkisi keskustan puheenjohtajaksi. Siis kysymys on siitä, että tämä tuomio on jo ajat sitten kärsitty, eikä siinä mitään. Mutta... Mutta se, että kyllä keskustan tarvitsisi varmaan jotain ihan muuta kuin tätä samaa perusporukkaa. Se tarvitsisi todellisen sellaisen puheenjohtajan, joka osaisi yhdistää näitä asioita. Eli palauttaa keskustalle nämä alkiolaiset perusarvot ja niiden ajamisen sekä sopeutua sitten niihin nykyajan haasteisiin ja mikään ei viittaa, että näin olisi tapahtumassa. Se on surullista. Keskusta on ollut tosiaan suuri vaikuttaja tässä poliittisessa kentässä. Ja sellainen vitsi muuten on nyt semmoinen, olen tämmöinen kuullut, että, että, kun tämä saarikonkin pitäisi ottaa nyt niin sanotut kissa pöydälle, ja keskustella niistä asioista, mikä meni pieleen ihan heidän omassa toiminnassaan. Tämä vitsi kuuluu, että kaikki muut puolueet, niin ne uskaltaa pistää kissan pöydälle paitsi demarit. Että se kissa on muuten vaarassa. Muistatte varmaan, mistä tästä Mäkkäläjärven tapauksesta puhutaan. Mutta se, että eikö tässä nyt politiikassa voisi olla ihan normaaleja ihmisiä, jotka nyt ihan jotain hullua ole tehneet tai ole tekemässä. Antti Lidmaninkin kommentit ovat semmoisia vähän niin kuin nuoren poikasen kommenttia, ei kovin vastuullisen poliitikon. Eli tämä on semmoista niin kuin aikuisten lasten leikkimistä, kun pitäisi hoitaa vakavasti poliittisia haasteellisia kysymyksiä tilanteessa, jossa meillä on selvästi kuitenkin konfliktia esimerkiksi Venäjän kanssa. Ja meidän pitäisi varautua, niin kuin tässä koko ajan puhutaan, Pekka Toverkin puhuu siitä, että tässä varmaan on seuraava hybridihyökkäys valmiina. Ja se, se, että me varautuisimme siihen, että meidän paras turva olisi itsenäinen Suomi, joka, jota puolustetaan itsenäisesti, ensisijaisesti itse. Ja se, että sota on aina huono vaihtoehto. Aina pitäisi löytää sellaisia keinoja, joilla sotiminen vältettäisiin. Sitten jos ei vältetä, niin sitten on, ollut, täytyy tietysti sotia. Mutta toivottavasti me nyt ei ole menossa lähiaikoina ainakaan tällaiseen tilannetta kohti, mutta tämä käynti on kuitenkin jo sodankäyntiä. Ja siinäkin on kaikki ne sodankäynnin muodot. Ja yksi tärkein asia on, että vastustajaa ei saa koskaan aliarvioida. Kiitos teille ja kaikkea hyvää. Tilatkaa toki kanava ja jatketaan näiden asioiden pohtimista yhdessä. Peukutan teitä. Hei hei!